All you need to know is that I'm giving you an order to fall in line. So that's it. All this time, and that's all I get from you. How can you not see what this means to the Krogan? This base can't be destroyed. I won't allow it. Noin. Nyt mulla ei enää kierrä. En kuule itseäni kahta kertaa. Huomasin muuten tämmösen pikkujutun, että tässähän on uusi moodi tässä pelissä. Muistatte sen Cyberpunkin fotomoden? Tässähän on nykyään tällainen kanssa samanlainen. Ja mitä tällä voi tehdä on... Okei, voin itseni piilottaa. Tai ryhmän, tai auton, tai viholliset. Eli voi niinku vähän muokata tätä kuvaa. Tässä ei ole nyt mitään turhan kreisejä. Aika perus, Aukon suuruutta saa kans niinku, mikä on ihan hyvä. Okei, tän voi siitä, että näkee kamera mihin haluaa. Posee tässä ei voi pistää niinku Cyberpunkin fotomodessa. Mikä on F-stop. Mut voi piilottaa tuo uijan, ottaa valokuva. Joo, tämmönen lelu. Mulle vaan tuli mieleen nyt, että hitsi, mullahan on niinku... Okei, Virmireen pitäisi mennä tässä vaiheessa, eli ollaan kohtuullisen pitkällä pelissä. Ollaan tehty Noveria ja Feros. Liara on kans haettu. Ennen Virmireen voisi ehkä ton... Bring down the sky. Mut mähän tajusin, että Citadelissa mulla on vielä... Pitäis siellä käydä yksi juttu... hoitamassa. Tässä on muutamia juttuja, mitkä siirtyy suoraan Mass Effect 1:stä tuohon kolmoseen. Vaikuttaa kolmosen juoneen. Jossain määrin. Sellainen pikku jutut, sivutehtävät, niin niillä on yllättävän suuri merkitys. Niin voisin käydä itse asiassa siellä tosiaan niin kuin hakemassa suorituksia. Tervetuloa lähetykseen. Nene eli Nelly eli Sini. Anteeksi. Joo. Kukaan ei kysy multa, miksi mä pelaan naishahmolla, mutta niin kun vastaus on hyvin yksinkertaisesti se, että sitä tulee niin kun katsottua, siis takapuolta tulee katsottua 50 tuntia noin suunnilleen yleensä tällaisessa pelissä, joten mieluummin ehkä se on vähän muodokkaampi se takapuoli sitten. Mulla on tyttöryhmä, koska näillä on ihan uskomattoman hyvät taidot. Liara on biottinen jumalatar ja Tali osaa hakkeroida noita robottiruuttusia. Juttelin tuossa toisen striimaajan kanssa, se on ihan pahuksen hyödyllistä, kun Tali hakkeroi noita robotteja. Kauhea syy. No... Toinen syy on sitten se, että parempi ääninäyttelijä. The Geth killed billions and forced us from our homeworld. Most Quarians believe we have paid properly for our mistake. I hope the other races view matters in the same light. Joo, tää on melkoinen niinku israelilaiset ja palestiinalaiset juonenpätkä tää. Quarianit ja
Get hit. Tuossa on ruma heijastus jostain syystä. Häh. Täällä olisi hirveästi näitä näin niinku... Hirveästi näitä näin lisätehtäviä, mitä voisi tehdä. Kaikilla ei ole mitään niinku... Mä en tiedä, miksi mulla yskit... Kaikista ei ole niinku, tota noin, niinku välttämättä... Hirveästi hyötyä, mutta niinku näkyy, niin... Kirkkautta huomattavasti enemmän tässä näin Citadelissakin. Sitten amiraali Kahuko. Mies parka on ollut täällä monta päivää seisomassa jodottamassa. Nice Shepard on alkuperäinen Shepard. Kyllä, siis tää on ihan totta. I found them. Well, what was left of them. They ran into a Thresher Maw. A Thresher Maw? That's not... My men wouldn't just stumble into a Thresher nest. Mä tykkään sitä ääninäyttelijästä enemmän kyllä. Kun taas... Okei, molemmat on ihan uskomattoman hyviä, mutta Mark Meer vetää sitä Shepardia ehkä vähän yli niin kuin rauhallisena. Somebody lured them there with an alliance distress beacon, placed it perfectly so they'd land right beside the Thresher nest. Damn it. Had a bad feeling about this. Jennifer Hale taas niin kuin se pistää tunnetta ja se on ilmeisesti Shepardon luonteeltaan aika lähellä Jennifer Halea itseään, niin sopii hyvin. Now I need to do my part. The families of those marines deserve to know why they died. Not my problem. Anything you need from me? Not right now, Shepard, but I'll let you know as soon as I find something out. Sitten piti yksi sivutehtävä hoitaa, jolla on muuta vaikutuksia tuohon noin, niin kolmanteen osaan pelisarjassa. Sorry, I'm kind of busy right now. So, what can I do for you? What were you discussing with the Volus? Who, Doran? Oh, hirveen nenäkäs tää Shepard. My sister. See, she worked for Doran before she left too. Sorry. I don't want to bore you with my problems. Get to the point. Well, okay. My sister Jenna left here to go work at Cora's den. Problem is, she's working as an informant for CSEC. Ah, Shepard tanssi. He's dropping on the people there. If they find out what she's doing, they'll kill her. Being an informant is a dangerous job. That's what I've been telling her. I don't know. Sometimes I think she stays there just to spite me. Do you know who her contact at CSEC is? No. It's all very secret. Last time I asked an officer, he told me to stay out of it. For Jenna's safety. Maybe I could help her understand just how dangerous Cora's den is. Ja mui siellä juuri 50 tyyppiä. Just don't tell her I sent you. Well, I should get back to work before I get in trouble. Shepard tanssi. Mistä löytyy se hotspotti, että tää tanssi? Emmekö saa tanssittua? This music is interesting. I wonder if I can find a copy to bring back to the flotilla. Everyone here seems so busy, so rushed. Hey, good to see another human in here. Okei, emme onnistuneet tanssimaan. Ei löytynyt hotspottia. Hyvin lyhyt lataustauko oli. Tässä on selkeästi parannettu näitä latausaikoja. Commander, I've been waiting for you to get back. Ah,
I got a lot going on right now, but I can spare a moment. During fun. Just take a minute. With so many human colonies being attacked, I'm not sure that one Spectre is enough. What if you signed me on as another Spectre? You kinda, I don't think that's a good idea. But I'd make a great Spectre. I'd be right there with you, showing the Council what humanity is capable of. I want to be with you, fighting the good fight like you did on Elysium during the Skillian Blitz. Conrad, you're not Spectre material, even if I had that kind of pull. Oh, so just because I'm not some hotshot soldier, I can't possibly make it as a Spectre? Well, you're not the only one who can stand up for humanity. I'll show you. Ja näin hänestä tuli ongelma, joka jatkuu jokaisessa pelissä. Tässä ei ollut ihan valaistuskunnossa. I need to talk to you about your work with CSAC. I don't know what you're talking about. Now, if you don't mind, I need to get back to my customers. Jotenkin ne suurimmassa osassa kohtauksista tää valaistus on onnistunut, mutta tää ei ihan ole. This isn't a game, Jenna. These people are dangerous. Now you sound like my sister. Why is everyone so concerned about me? I can take care of myself. I need to go. I'm not a stripper. I don't get paid to stand around and look pretty. She puts on a brave face. If you've got questions about Jenna, meet me at CSEC Academy. Are you talking to me? Push off. I never did nothing to you. Damn newcomers. Think they can run the place. That was odd. What was he trying to tell us? I guess we better go find out. Nyt toisaalta siis on parannettu valaistusta, mutta ei kaikissa kohtauksissa. No joo. Tietokone hakkeroituva. Haluan hakkeroitua. Okei. Noin. Helena Blake. Toki sivutehtävä voisi periaatteessa tehdä. No offense, Commander, but what the hell were you thinking? Watch your tone, Chellic. You could have blown Jenna's cover. We were just there to help her out. I gathered that. It might seem cold letting her take all the risk, but we're keeping a close eye on her. It's too dangerous. You need to find another way. It's not that simple, Shepard. This job isn't easy and it's usually unpleasant. I'll take help anywhere I can find it. But since you're so concerned with her safety, maybe there's a way we can help each other. Always thinking ahead, Detective? It's part of the job. Now are you gonna help me or not?
Mä voisin periaatteessa niinku tässä näin. I'll help you, but I need some details. I'm trying to track down an illegal arms producer. I just need some of their product. Thanks to Jenna's intel, I've learned there's a seller here on the Citadel. Meet our man named Jax. Pick up the mods and bring them back here. That'll give me everything I need. Why are you so concerned about these mods? Niin mun piti Renegadea pelata. Ainakin eilen oli kaverit sitä mieltä, että Renegade ehdottomasti. What do you suppose happens when we lose that edge? These give criminals an advantage we can't afford to let them keep. I'll persuade Jax to tell me where these mods are coming from. No. You tip Jax off and all my leads will disappear faster than you can say bad bust. Where can I find this Jax? Jax is down in the lower level of the markets. No niin, katsojat, pitäisikö mun sählätä tämä näin niin kuin operaatio ihan täysin? Mitä mieltä olette? Yritetäänkö ottaa toi kiinni vai hoidetaanko niin kuin etsivä haluaa? Sehän lähes kuulostaa ihan hyvältä jo. Yleensä kun Shepard sählää, niin siitä tulee jotain niinku... Tulee niinku... ammuskelu tai jotain muuta. Hold it! That's close enough, Army. You got my payment? Do you have the mods? Sure, the goods. That looks right. Damn straight it is. These mods are the best on the market. Now hand over my credits. I'm taking you in, Jax. To Sting! Bastard set us up! The hell are you playing at? Sorry, Jax. This is the end for you. Stupid army bitch. Pahalla, mutta tää Krogani on kyllä vaarallisin. Ihan heittämällä. No, se ei mennyt hirveen hyvin. Sehän meni ihan täysinpäin mäntyä. Jaha, asiakkaat on ihan vaan niinku munkisti täällä. Okei, nyt sä et enää tarvii Jennan palveluksia sillain. Joo. Jellik ei varmaan tykkää. Se saattaa olla jopa ihan raivona. What the hell happened down there, Commander? I didn't like him. Jax needed killing. Here's your shipment. Damn it. I've got to get on this right away before Jax's superiors get wind of his death. What about our deal? Jenna will be removed from harm's way. You've put me in a bit of a bind here, Commander. See yourself out when you're ready. No, kun pyytää Spectrilta apua, niin saattaa tapahtua niinku tämmöstä Renegade plus 9 pistettä. Katsotaas meidän tilanne. Tällä hetkellä aika hyvin mä oon kerännyt näitä näin. Renegade on niinku 78 ja 69 niinku pistettä Paragonia. Eli on tää enemmän Renegade-peli. Mä oon yrittänyt pelata sillä, että vähän niinku ehkä järkeviäkin valintoja tehdä. Jopa. Mut.
Rahaa taitaa olla sen verran, että... Joo, ihan hyvin. Milli piti kerätä, niin sai 100 000 seuraavaan peliin, joten teemme juuri sen. Show me what you got. I'll open the rare stocks for you, Commander. Enjoy. Sellainen pikku vinkki, tossa oli kans tän pelin ääninäyttelijöiden, niin... Hetkinen... Täällä ei ollut nyt noita... Spectre Gearia, ton mä voisin ottaa itseasiassa. Nyt kun mulla olisi rahaa, niin mä en niinku sitä pysty käyttämään sitä. Kun toi kauppainventaari on noin suurikin. Joo. You must welcome civilization after so long a time in the Prothean ruins. No, cities and stations were always my mother's area of comfort. I actually enjoy the solitude of dig sites. Tässä pystyy skippaamaan nämä keskustelut ja onneksi hissit ovat nykyään nopeampia. Ei enää kestä törkeitä aikoja. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Logged. The commanding officer is aboard. Exo Presley stands relieved. Katsotaan mitä tavaraa tällä aluksemme kauppiaalla on. Looking for supplies? Let's see what you got. You bet, Commander. Joo. Tää olisi kyllä parempi. 260 000. Mä voisin itse asiassa tehdä sillä, että kerätä millin sitten ruveta käyttämään vasta rahaa, koska silloin saa sen niin kuin 1 000 000 kreditin saavutukseen ja silloin saat niinku kakkospeliin 100 000 alkurahaa. Kakkosessa on nimittäin oikeesti vähän niinku tiukemmassa noin valuutta yksiköt niin sanotusti. Sitten. Niin jo Emilille olisi voinut käydä kertomassa. En taida jaksaa ihan kaikkia tai moniakaan niin kuin sivutehtäviä tehdä. Tän on niin monta kertaa, niin... Tää on kyllä melkoinen räiskintätehtävä tää Bring Down the Sky, mutta... Sieltä sai ihan hyvää tavaraa. Sekin vaikutti kolmoseen sitten taas, että... Joo. Tässähän ykkösestä ei oo sitä Pinnacle Station lisäosaa. Jaha. Shepard, this is Admiral Gohoku. I found out who set that trap for my men. The ones killed by the Threshamore. Damn, I hope you get this message. It was a group called Cerberus. An Alliance Black Ops organization. Top secret, highest level security clearance. They vanished a few months ago. Dropped right off the grid. Nobody knew where they went or what they were up to. They've gone completely rogue, Shepard. They're conducting illegal genetic experiments, trying to create some kind of super soldier. I don't have any proof. Corporal Doom itse asiassa tavattiin jo tänään aikaisemmin. I'm uploading them with this message. They're completely out of control. Somebody needs to stop them. I've done my part. Now it's up to you. This is probably the last you'll hear from me.
Cerberus is after me now. I need to disappear before they find me. Okei, ehkä me... Katsotaan, tämän voisi itse asiassa hoitaa se. Voyager Cluster ja Yangtze System. Ihan vaan kakkospelin juonen takia ne. Eli Voyager Clusteri. Vokaali, Artemis Tau. Tässä pelissä ei sentään näkynyt nää... Kaiken kaikkiaan mä oon kyllä tykännyt näistä grafiikoista, siis on selkeästi saatu uutta näkyä tähän näin niinku vanhaan peliin. Tosin ne on, mä en tiedä ihan tarkkaan sitä diiliä, että niinku tekikö ne diilin modaajien kanssa. Lisensoi jotain grafiikkaa. Vai ottiko ne mallia modeista ja teki itse. Grafiikat. Okei, tehotytöt mukaan ja menoksi sitten. Jostain syystä tässä pelissä Legendary Editionissa nämä planeetat lagaa yllättävän paljon. Täytyy katsoa itse asiassa yksi nappi tässä ennen kuin jatketaan matkaa. Left shiftilla on boosterit. Niin jos alkaa vähän tökkimään, niin se ei johdu mistään muusta kuin tästä pelistä ehkä. Tässäkin on näitä ruohontupsuja aika paljon ja... Sitten pohdin yhden striimaajan kanssa, että mistä tää ihan johtuisi, kun se tuntuisi, että vähän jokaisella niinku tökkii. Lakaa tää näin planeetta, vaikka kyllähän sen pitäisi toimia hyvin. Niin saattaa olla, että näillä on vanha kirjasto käytössä tässä näin Mass Effect 1 remakeissä, jota niitä on vähän niinku pakko käyttää. Ja se niinku tarkoittaa sitä, että niinku sitten tulee niinku suorituskykyongelmia. Okei, olemme tässä. Tässä on niin joo. Ja niin joo, sitten se voisi se yhden paikan käydä katsomassa vielä. Tulee jatkuvasti mieleen, että siellä ja siellä pitäisi käydä. Mä oon pelannut vähän ehkä nopeasti tätä, sillä että jos joku uusi katsoo, niin saa niin kuin hyvää käsitystä siitä, juoni etenee, eikä niin kuin esimerkiksi tuhlata niin kuin aikaa liikaa niin kuin hahmon ulkonäön tekemisessä, että mä oon ottanut tän Stocky Shepardin. Mako on myös hieman helpommin ohjattavissa nyt. Se boosterien kanssa rupee leikkimään, eli niinku... jonkinlainen maaginen krippi löytyy noista renkaista. Ja mun pelityyli on hardaaminen, eli kaikki mikä niinku lähtee irti, niin otetaan irti. Otetaan vaikka tuolta. Joo, heti töksähti. Sulle tuli lakipiikki, kun käynnisti noi boosterit. Näistä tulee valoefektejä, joo. En kyllä tiedä siis osaa troubleshootata tätä nyt sen enempää, että olisiko se nyt niin kuin ihan valoissa tai
shadereissa niin se ongelma. Toivois ehkä, että ne vähän patchaisi tätä kuitenkin, koska niin kun pomppii vähän raskaasti toi. No hauska taas seurata, kun on erilaisia tota noin niin kuin pelitapoja, mitä ihmiset pelaa Mass Effectia. Jotkut on niin kuin kompetitionisteja, että kaikki planeetat on tutkittava joka nurkkaa käytävää läpi. Ja sitten jotkut on vaan, että no, jos nyt tää pääjuoni niin vaan niin. Mä oon vähän sillä, että kun sen on kai sen kaiken tehnyt niin kuin jo silloin aikoinaan, niin ei enää jaksa. Tää on 10 kertaa kuitenkin tääkin peli pelattu läpi, niin minkä takia niinku osa asioista muistuu niinku sillai unissaankin muistaa, että miten kannatti pelata. Joo. Ja sitten kun mennään sisään, niin se laki katoo ihan täysin. Eli tää toimii taas niinku äärimmäisen hyvin. Jaha, näilläkin on arachnideja. Mä en tiedä, onko tulla dampingia, mutta toivois. Nää ragdolla on aika tehokkaasti nää vastustajat ja näkyy. Joskus nää saattaa jumittaa noin vastustajat, jos ne ragdollaa tarpeeksi kovasti niin kuin tuonne seinän sisään, mutta niin. Eli ouch. Mä menin vähän niin sanotusti sepalus auki. Joo, niin nää joskus ragdollaa tosiaan seidänkin sisään, että niin. Tää ei ole ihan pukiton. Tähän mennessä on jonkin verran tullut pukeja vastaan, mutta ei missään määrin niin kuin siinä määrin, mitä niin kuin Mass Effect 1 oli oikeesti. Silloin ensimmäinen julkaisu. Jaha, Liara vähän heitteli tän näitä. Dampingi tohon noin. Tekki ja tota biottiset kyvyt vois taas tosta läpi. Tässä pelivaiheessa tulee.
Sehän ei välttämättä ollut kaikista järkevin ratkaisu, mutta... Se tuli kohti. Mikä on katsojien muuten lemppariryhmäkokoonpano tässä pelissä? Onko sellaista? Vai otatteko joka tehtävään katsotte erikseen, että mikä tiimi lähtee mukaan? Toi läkiminen ehkä tuossa Twitchin kuvassa nyt näytä niin pahalta, mutta se niinku freimien määrän tipahtaminen yhtäkkiä, niinku, kyllä se niinku tuntuu tässä pelatessa. Tätä ei ole myöskään yhtä helppo hajottaa tätä autoa kuin silloin joskus, mikä on sekin ihan... positiivinen plussa. Okei, niin se on tossa. Harjanteen takana sitten. Eikös? Ei kun se... Väärään suuntaan lähti, väärään kohti. Toi on jo puhdistettu. Tämä muistuttaa vähän yhtä planeettaa Star Citizenissä, mutta niin se peli on sentään niin proseduraalisti generoitu ne planeetat, että täällä on, nämä on ihan käsin menty tekemään nämä tähän aikaan. Vaihtelee paljon niin, että niin kuin vaihtelee tehtävästä toiseen. Mulla on sellainen niin kuin yleensä perustiimi ja sitten mulla on vähän niin kuin tehtävän mukaan, otan jonkun spesialistin mukaan, jos mä tiedän, että tarvitaan jotain tiettyä taitoa. Tässä on kuitenkin vaan niin kuin muutama niin kuin eri vaihtoehto. Vaikeusaste, millä mä muuten pelaan, on tällä hetkellä niin hardcore, koska tää veteraanillakin tuntuu vähän turha helpolta. Tietysti mä oon niinku... Insanity löytyis vielä tietysti kyllä. Te ois varmaan pitänyt ensiksi. Voin nyt Phoenix 7. Olisiko se parempi mulle? Se on itseasiassa juurikin sama kuin mitä mulla. Ammutaas nyt ensiksi Cerberuksen teknikot, niin... Ouch. Suojia, komissaario Palmu. Tuolla oli kai biottisia voimia, joten dampingia.
Medical Exoskeletoni jossain, niin se olisi ihan jees. Aha. Voiko joku tehdä tolle jotain? Make sure that doesn't happen again. Niin, mitäs mun piti sanoa? Niin, tässä oli toi Mass Effectin ääninäyttelijän tapaaminen kans, niin... Torian Creeperi. Nää on tehnyt kaikenlaisten outojen otusten kanssa niinku kokeita tää Cerberus. I wonder what Cerberus horrors will find at the next base. Niinku, niillä oli Rackni ja sitten niillä oli creepereita täällä. Joo. Cerberuksella on yllättävän paljon tämmöstä salaista matskua niinku... Olentoja, joiden ei pitäisi olla olemassa. Josta tuleekin mieleen, että onko esimerkiksi Exoxeni niin tämä suuryritys, mikä oli siellä Feroxessa, niin onko se oikeasti vaan niinku Cerberuksen frontti. Ääniefektitkin tuntuu vähän piifimmältä kuin aikaisemmin. Sä voisit ottaa vaikka siilet. Okei, dumpingia biotikolle. Ouch. Niitä oli vielä kaksi jäljellä. No. Haastetta.
Hyvin ne lähti kyllä. Tää se on snipu. Okei. Nyt meni paremmin. Mä sain jotain vähän parempaa aseistustakin. Hetkinen, kaksi punaista pistettä. Näitä vetököitä. We owe Kahoku that much. Oh, goddess. It's Admiral Kahoku. Cerberus must have tracked him down. Mua kiinnostaa, että viitataanko tähän kakkosessa niin kuin sen enempää sitten loppujen lopuksi. Neferon ja Columbia System. Voyager Cluster ja Columbia. Voyager Cluster ja Columbia. Saatto olla, että se avautuu vasta juurikin niin kuin tämän jälkeen. Tai se piti ostaa se kartta jostain. Mitenköhän se oli taas? Ainakin kakkosessa sun piti ostaa niitä karttoja. Olikohan se ykkösessäkin, että... sama klasteri. Niin se vaan lisäs tän, joo. Uuden planeetan tonne, tai siis tähtijärjestelmä. Kyllä, kyllä. Laskeutua. Elämä on liian lyhyt lukeaksi. Teen viitti käyttää aikaa tekstien lukemiseen. Katsotaas, onko asteroideja. Ilmeisesti ei ollut sitten. Suomalainen juhannussää.
superrenkaat. Onneksi on raketti takapuolessa, niin renkaat tosiaan niinku... Pääsee vaikka nyt pysty suoraan pitkin ylös, kun boostia vähän. Noin. Sitten seuraava. Okei, toi on joku. Löytyy viimeinkin mäkin, mistä ei pääse niinku suoraan ylös kiertämään. No. Vaarallista ajamista. Tää ei näköjään ota vahinkoa, se olisi vanhassa pelissä niinku perissä, jossa ottanut ainakin niinku vahinkoa. Jonkin verran tämmöstä ilmalennoista, mutta joo, lakittaa jonkin verran. Taas kerran, että... Suomeksi sanottuna päivitystä odotellessa. Tää ei ole mitään, koska siis... Mä oon tottunut... Mä oon ensimmäisen kerran vetänyt Mass Effectin läpi, mulla oli joku ihan... Kamalan huono näytönohjain. Sen verran, että niinku laava esimerkiksi tuolla Laavajärvessä, niin se oli pelkkää mustaa. Se ei näyttänyt tekstuureja. Oli niin pieni tekstuurimuisti ilmeisesti. Niin oli jo tosiaan parhaimmillaan 20 fps. Et se on ollut semmoista hurjaa slideshowta sitten tietyt taistelut. Niin semmosella tuli vedettyä läpi ja mulla oli engineeri ja pistolilla vaan. Se oli niinku ensimmäinen. Se oli ensimmäinen Mass Effect-peli. Varmaan tuossa nurki. Se oli kuollut salariaani. Kyllä näyttää Salariaanilta toi Cerberuksen sotilas. Pysyy paikalla. Suojasta läpi. Joo. Katson uusinnan. Nää näyttäis ampua joskus noista suojasta läpi. Jaha, liera on korkealla paikalla. Tässä ei ollut tactical cloakia niin kuin oli
kakkosessa. Infiltraattorilla. Jos et käyttäisi asetta, niin se olisi ihan kiva. Okei, ehkä olisi joku isopäisempi tyyppi olisi ollut tähän ryhmään ehkä parempi kuin Tali. Ja tässä nyt näillä ei ole robotteja hirveästi käytössä. Tali on tosi kätevä noita... Tali on ottanut vähän vaikka. GTA vastaan ja muuta tällaista näin. Ammuin houtiin! Käännet käyttäis nyt sitä asetta. Tän ei hirveen usein tuu käytettyä noita granaatteja kyllä siis. Vaikka niitä periaatteessa kai löytyy melkein mistä vain. Teräsbetonia lähtee leijailemaan. Tuo oli ihan siistiä. Mikä ihmeen pelaajavaisto mulla on, että mä menen aina päinvastaiseen suuntaan kuin mitä nää tehtävämerkit näyttää, mutta... Hirveä kasa aseistusta täällä on. Ei nyt välttämättä löydy... Okei, hirveä kasa tästäkin tuli. Liera on nyt käyttänyt tuota rynnäkkökivääriä, koska tässä ei tule osumissakkoa siitä, että sua ei ole koulutettu siihen. Niin sille vaan lyö tommosen niinku, missä on hyvä tarkkuus. Se on nyt vaan jäädyttänyt noita, noin Tali on mennyt haulikolla. Tälläkin on itse asiassa parempaa. Nyt alkaa olla näitä loppupelin pään niin kuin... aseita jaossa. Seiskatason. Tää on vähän ehkä... Mites tää nyt kiltisti ilmasis. Vähän vielä vanhanaikainen tää inventaario. Okei, täällä on ihan laatupistooleita nyt. Jos jostain syystä Liera
ihan vahingossa niinku ottaa pistoolin käyttöönsä, niin nyt sillä on sitten vähän järeempää. Tuossa tulee tarkkuutta sille. Jotenkin tulee jatkuvasti tietyn tyyppisiä varusteita. Mulla on taas niinku... Tääkin on huomattavasti parempi. No, enköhän me pärjäämme sitten tällä näin. Näin hyvinemme. Ryöstetään medikeelit. Okei, tästä jää vielä näköjään. Tätä bugia ei ole korjattu. Siis tää on monta bugia korjattu, mutta jotkut joissain bugeissa tehtävissä oli toi bugi, että niinku se ei vaan katoo se. Noi. Sitten voitais lähteä Feroksen suuntaan. Melko vahva luotto, että meillä on ihan hyvät varusteet tällä hetkellä. Ja sitten juonta on kiva työntää eteenpäin. Joo, heti alkoi vähän tökkimään, kun astuu ulos, että se niin kuin jo kone yrittää niin kuin liikaa ladata. Transmission coming in, Commander. I think you're gonna wanna hear this one. Greetings, Commander Shepard. I represent a party interested in obtaining information on Cerberus activities. Ehe. If you know something about Cerberus, you better tell me. I suspect I know less about Cerberus than you do. I am merely an agent for the Shadow Broker. You see, Admiral Kohoku contacted my employer looking for information on the location of any Cerberus facilities. We provided that information on the promise that he would turn over copies of all files gathered from the Cerberus systems to us. Did you have anything to do with Admiral Kohoku ending up dead? We had no reason to harm him. He was going to provide us with information about Cerberus. Information that is now in your possession. You must have some connection to Cerberus. How else could you tell Kohoku where to find them? Information is our business. Pitäisikö tulla myydä nuo tiedot? Mitä mieltä olette? Unfortunately, that was all we were able to find out. That is why we are so interested in acquiring copies of the files from you. Your deal died with Kohoku. Why should I help you? The Alliance is just going to file this information away in some archive. Mä en muista, että oliko tällä niinku merkitystä jatkun kannalta. Saattaa olla jotain pientä merkitystä. Might as well be you. Transmit the files to us and you will be well compensated. Tässä on se vitsi, että Cerberus periaatteessa voisi ostaa itse omat tietonsa varjokauppialta. Onko ideaa? Myydäänkö vai eikö myydä? Mä lähtisin siitä, että ihan renegadeina vaan myisin. Koska siinä on se, että sitten ne voi päätyä jollekin muullekin.
Ja Feroxissa itse asiassa joudutaan tekemään muutamia aika radikaaleja päätöksiä, johon niin kuin katsojalta voisi saada jonkin verran ehkä apua. Mulla on pari ajatusta, miten se voisi mennä, mutta niin puhutaan siitä lähempänä. Must be our Solarian infiltration. Check out those defense towers. Drop the Mako. We'll go in hot and take them out. I'll get you in underneath their radar, Commander. Got a clean drop, Commander. Stay out of range and continue evasive maneuvers until I bring those AA towers down. I know the drill. Meet you at the camp once those towers are online. Joke around. Olkaamme hetken aikaa fotogeenisiä. Okei, tää on toi noin toi sulkija. Mikä toi F-stop muuten on? Niin toi noin toi etäisyys, mistä se lähtee blurraamaan. Joo. Tää voisi olla ihan hyvä. Sanoisin, että kontrastia voisi ehkä vähän parantaa. Saturaatiota myös. Nyt alkaa tota noin niinku. Näyttää kohtuullisen hyvältä. Paikallisia eläimiä. Tää ihan kohtuullisen hyvän näköinen. Medikeeri alensi sieltä. Oli tulessa se tyyppi. Moi moi! Jaha.
Okei, polonium roundsia ja 7 tasosia. Kielpaa mulle. Täällä oli ihan hyvä tasoiset cryo-roundsit tossa. Polttovuote jatkuu vielä parempia. Tästä omnikieli. Täällä tulee taas kaikkea kivaa. Lisää suojen DRA on ihan kansien jees. Näille panssaria näille kavereille. Tää voisi ehkä olla hivenen parempi tolle talille.
Toi pääsi hiippailemaan taakse. Tason medical interface. Nyt niitä alkaa tulee. Mikä noin nyt ampuu? Okei. Ehkä joku noista lilla on lentänyt seinää. Predator 8. Tää saattais mennä tolle. Niin siis, tässä on tekki ja biotiikka, aika hyvät suojat ja DR ei ole niin hyvä, mutta DR voidaan parantaa tällä. Nyt on aika hyvä. Toi hakkeroitiin. I'm reading that the grid is down, Commander. On approach to the Salarian base now. Ready to move on your word, Shepard. No niin, ja sitten seuraavaksi. Baseissa tulee vähän vaikeita valintoja, mutta mulla on yksi ajatus, miten tätä voisi pelata. Kun porukka kerran haluaa, että vähän renegadeimpää toimintaa, niin no mikä ettei. Mikä siellä räiski? Sitä muuten tohon suuntaan. Onkohan tää nyt se, mitä ne räiski, tai joku armature, mikä on jäänyt tuhoamatta. Täällä tuli silleen niinku, sanotaan, kohtuullisen tulinen. Terve.
Joo, biotiikkavoimat ilmeisesti vieläkin rikkoo tätä peliä, mikä on sillä vähän hassu asia, mutta niin se vaan on. Tää menee niin usein niinku ragdolliksi. Inferno Krasse 8. Oho. Pitäneen pistää oma luuri tota noin tässä vaiheessa latauksia. Joo, niin tossa olisi tämmönen katsoja-äänestys. Ehkä niinku tohon noin leiriin, että miten siinä tarvii kannattaa teidän mielestänne toimia. Tai ei välttämättä kannattaisi. Tää on aika hyvä. Tää on aika kova. Huomattavasti parempi heatsink kuin heatsinkki taas sitten. Joo. Eli tässä tehtävässä joutuu vähän tekemään päätöksiä, että kuka tota noin niin kuin elää ja kuolee. Ja mä oon nyt yleensä, kun mä oon pelannut, niin mä oon vähän varjoinut sitä vaihtoehtoa. Eli Kedanin kanssa on tällä hetkellä romanssi. Joten mä ajattelin, että sen voisi tappaa. Jotta vähän saa lisää draamaa. Tän jälkeen, tai ennen tätä, niin itse asiassa välitön kysymys on se, että niin kun, miten Brexin kanssa toimitaan. Ja niin kun siihenkin mulla on ajatus. Commander, Normandy's touched down at the base, but it looks like we're grounded. Salarian captain can explain when you get here. Salarianilaiset mä haluaisin pelastaa. Koska niinku... siitä on taas hyötyä tossa noin niinku kolmannessa pelissä. Ne on aika tapissa mulla. Niin, joo. Joo, ei Asleö ei ollut hirveän tota noin niin kuin suosittu
pelaajien kesken. Ja yleensä niin kun se pistetäänkin hengiltä sen takia. Niin mä oon, joo, on ihan totta, mä oon vaan sen ratkaisun tehnyt aika monta kertaa. Are you in charge here? What's the situation? I'm Captain Kirahi, 3rd Infiltration Regiment STG. You and your crew have just landed in the middle of a hot zone. Every AA gun within 10 miles has been alerted to your presence. Oh, that's just great. What now? We stay put until the Council sends the reinforcements we requested. We are the reinforcements. What? You're all they sent? I told the Council to send a fleet. We couldn't understand your transmission. They sent me to investigate. That is a repetition of our task. I lost half my men investigating this place. So what have you found? Saren's base of operations. He set up a research facility here, but it's crawling with Geth and very well fortified. Is he here? Have you seen him? No, but his Geth are everywhere and we've intercepted some comms referring to Saren. Joo, näin se on se vinkkuu kans niinku tota ME3:ssa. What's Saren researching? Se on ensimmäinen. He's using the facility to ensimmäinen kysymys ei ole se, että mitä niiden kanssa tekee. Nyt Rex ei oikein tykkää. The Geth are bad enough, but a Krogan army. He'd be almost unstoppable. Exactly my thoughts. We must ensure that this facility and its secrets are destroyed. Destroyed? I don't think so. Our people are dying. This cure can save them. If that cure leaves this planet, the Krogan will become unstoppable. We can't make the same mistake again. We are not a mistake. Tosin Ashleyn pystyy ampumaan kolmosessa. Is he going to be a problem? Se on se, mihin mä perustan tämän taktiikan. Toinen juttu se, että niin kun, mä en ole ihan innostunut Kaidanista siis taas kolmosessa. He'll be fine. I'll talk to him. I'd appreciate that, Commander. Mut nyt ensimmäinen ongelma on. Can you give us some time? Go ahead, Captain. I'll come back soon. We won't be long. Rexille pitäis puhua. Se on hieman vihanen. Commander Rentola. He's in one of the tents nearby. Rentola. Mielenkiintoinen nimi muuten Salarianilla. Things are a bit of a mess. Yeah. I wouldn't be so worried if it wasn't for Rex. It looks like he's gonna blow a gasket. Just drop it. He'll be fine. He'll be fine. If you say so. But I'm gonna keep my eye on him, if it's all the same to you. Apu kaloja haulikolla. This isn't right, Shepard. Pystyy, siis Rexin pystyy säästämään. Nyt mulla on niin kuin puhetaidot on tapissa, että se ei ole kysymys siitä, etteikö sitä pystyisi. This has to be done. Saren is the enemy, not me. Koska siis täältä Rexillä on ihan oikeasti pointti. You want to destroy it. Help me out here, Shepard. Ja se miten niin kuin sen saa puhuttua puolelleen, se on myös ihan niin kuin fiksu argumentti. I don't care what your personal feelings are. Mut mä mietin, että tämän voisi tappaa. Mun mielestä, koska siis se avaa tiettyihin mielenkiintoisiin ratkaisuihin kolmannessa pelissä taas vaihtoehda. Ja tää on semmonen reitti, mitä niinku useimmat pelaajat ei ole mennyt, koska toi on Rex on kuitenkin hauska tyyppi. All you need to know is that I'm giving you an order to fall in line. So that's it. All this time and that's all I get from you. How can you not see what this means to the Krogan? This base can't be destroyed. I won't allow it. Eli tässä on nyt vaihtoehto, että sen pystyy niin kuin monella tavalla tämän tekemään. Joo. Mä ajattelin tällä pelillä nyt kokeilla sitä, että mitä käy, kun me poistetaan tää tyyppi kuviosta. Nimittäin sen pitäisi avata tiettyjä hyvin mielenkiintoisia optioita taas kolmosessa. Tuo on muuten aika vahva nainen, jos se pystyy Krogania lyömään. Joo, mä pistän onneksi nää niinku YouTubeen jollain aikataululla nää nauhoitukset. No, I'm not. I can't believe he'd turn on us. What happened? I just couldn't reason with him. He wasn't gonna let us take out the base. Damn. I know he was angry. I just didn't think he'd lose his life over it. Better him than the commander. Jos olisi mennyt
keskustelu liian pitkälle, niin Ashley on, olisi tullut ja ampunut sen. Eli niin kuin Ashleyllä on ihan niin kuin hyviäkin kohtia tässä pelissä. Niin, siis tämäkin on liian pointti tässä näin se, että niin kuin se Genophage, mikähän se suomennus muuten on, Genophage, ehkä, niin se on tota noin niin iso juttu tässä Mass Effectin maailmassa, että no, sitä ei välttämättä puheella pääse ympäri. Se olisi ollut niin kuin ihan selvitettävissä kyllä. Katsotaan mitä Garrus sanoo. Garrus on sillä lailla, että joo. You did the right thing with Rex. He could have jeopardized the whole mission. I'm sorry the Krogan couldn't be reasoned with. Shall I arrange for a council sponsored service or should we dump his body in the swamps? Joo. Tää oli niin kuin oikeasti niin kuin sillain, tässä on tosi hyvin kuvattu näitä kohtia, että sillain niin kuin, kun Shepard toimii ikävällä tavalla, niin se on tosi ikävä sitten. Mut siis niin. We couldn't have gotten this far without him. We owe him a decent burial. You have a strange code of honor, Commander Shepard. But I will see the arrangements are made, assuming we survive the assault on Saren's base. Tämä on muuten mielenkiintoinen juttu just lehdestä, että Suomi oli, on ainoa maa, tai länsimaista ainakin ainoa, mikä pyrkii saamaan kuolleet sotilaat niin kuin kotimultiin. Että sen takia niin kuin itärajan takaa haetaan sotaveteraaneja kuolleita, niin se sellaista muualla ei tehdä. Tämä on niin kuin meikäläinen tapa. We can convert our ship's drive system into a 20 kiloton ordnance. Crude, but effective. Nice. Drop that nuke from orbit, and Saren can kiss his Turian ass goodbye. Unfortunately, the facility is too well fortified for that. We'll need to place the bomb at a precise location. Where do we take the nuke, and how do we get there? The bomb must be taken to the far side of the facility. Nyt voisitte ruveta miettimään tämän jälkeen, kysymyksen jälkeen, että kumpi näistä näin niin kuin Ashley vai niin kuin Kaidan halutaan, että elää. Noin. Mulla ei enää kierrä. En kuule itseäni kahta kertaa. Genos offspring Phagos. Full eater of offspring. Eli oikein hyvä oikein hyvä käännös tolle noin, mutta mä mietin vain mikä se on suomeksi. Muuten tämmösen pikkujutun, että tässähän on uusi moodi. Good. I prefer a straight five anyway. It won't be that simple. We just don't have the numbers to meet them head on. I'm going to divide my men into three teams and hit the front of the facility. While we've got their attention, you can sneak your shadow team in the back. Mitä tällä voi tehdä on? Okei, it's a good idea, but your people are going to get itseni piilottaa. We're tougher than tai we look, ryhmän Commander. Tai auton tai viholliset. I don't expect any of us will make it out alive. Voi niin kuin vähän muokata tätä kuvaa. Tässä ei nyt mitään turhan kreisejä. We'll need someone who knows alliance communication protocols. I volunteer, Commander. Not so fast, LT. Commander aika Shepard perus, will lead on the niin. I'll go with the Salarians. With all due respect, Gunnery Chief, it's not your place. Tää rupee taupelemaan, kuka pääsee. Mikä on ihan hyvä. With all due respect, they really mean kiss my ass. Who would be better suited to the mission? Keitä voi siitä, että näkee kameran mihin haluaa. Both seem willing to sacrifice their lives if necessary. Though if we are lucky, such sacrifices won't be required. Pose ja tässä ei voi niin ihan pistää niin kuin Cyberpunkin fotomodessa. Alenko, on ehkä mielenkiintoisemmin menee noin kuin Kaidan lähteen otte mukaan. Voi piilottaa tuon uujen ja ottaa valokuva. Joo, tämmönen lelu. Mulle vaan tuli mieleen nyt, että hitsi, mullahan niin kuin okei, Virmireen pitäisi mennä tässä vaiheessa, eli ollaan kohtuullisen pitkällä pelissä. Ollaan tehty Noveria ja Feros. Liara on kans haettu. Ennen Virmireä voisi ehkä ton Bring Down the Skyn. Mut mähän tajusin, että Citadelissa mulla on vielä. Tässä vaiheessa mun Shepardilla on siis Kaidanin kanssa. Pitäis siellä käydä yksi juttu hoitamassa. Tässä on muutamia juttuja, mitkä siirtyy suoraan Mass Effect 1:stä tuohon kolmoseen. Vaikuttaa kolmosen juoneen jossain määrin. Esimerkiksi pikkujutut, sivutehtävät, niin
niillä on yllättävän suuri merkitys. Niin voisin käydä itse asiassa siellä tosiaan niin hakemassa suorituksia. Tervetuloa lähetykseen. Nene eli Nelly eli Sini. Anteeksi. Joo. Kukaan ei kysy multa, miksi mä pelaan naishahmolla, mutta niin kun vastaus on hyvin yksinkertaisesti se, että sitä tulee niin kun katsottua, siis takapuolta tulee katsottua 50 tuntia noin suunnilleen yleensä tällaisessa pelissä, joten mieluummin ehkä se on vähän muodokkaampi se takapuoli sitten. Mulla on tyttöryhmä, koska näillä on ihan uskomattoman hyvät taidot. Liara on biottinen jumalatar ja Tali osaa hakkeroida noita robottiruuttusia. Juttelin tuossa toisen striimaajan kanssa, on ihan pahuksen hyödyllistä, kun Tali hakkeroi noita robotteja. Kauhean syy. No. Toinen syy on sitten se, että parempi ääninäyttelijä. The Geth killed billions and forced us from our homeworld. Most Quarians believe we have paid properly for our mistake. I hope the other races view matters in the same light. Joo, tää on melkoinen niinku israelilaiset ja palestiinalaiset juonenpätkä tää. Quariaanit ja Gethit. Tossa on ruma heijastus jostain syystä. Täällä olisi hirveästi näitä näin niinku lisätehtäviä, mitä voisi tehdä. Kaikilla ei ole mitään niinku. Mä en tiedä, miksi mulla yskit. Kaikista ei ole niinku välttämättä hirveästi hyötyä, mutta niinku näkyy, niin kirkkautta huomattavasti enemmän tässä näin Citadelissäkin. Sitten amiraali Kahuko. Mies Parka on ollut täällä monta päivää seisomassa jodottamassa. Nice Shepard on alkuperäinen Shepard. Kyllä, siis tää on ihan totta. I found them. Well, what was left of them. They ran into a Thresher Maw. A Thresher Maw? That's not. My men wouldn't just stumble into a Thresher Nest. Mä tykkään sitä ääninäyttelijästä enemmän kyllä. Kun taas molemmat on ihan uskomattoman hyviä, mutta Mark Meer vetää sitä Shepardia ehkä vähän yli niin kuin rauhallisena. Somebody lured them there with an alliance distress beacon. Placed it perfectly so they'd land right beside the Thresher nest. Damn it. Had a bad feeling about Jennifer Hale taas niin kuin se pistää tunnetta ja se on ilmeisesti Shepardon luonteeltaan aika lähellä Jennifer Haleä itseään, niin sopii hyvin. Now I need to do my part. The families of those marines deserve to know why they died. Not my problem. Anything you need from me? Not right now, Shepard, but I'll let you know as soon as I find something out. Sitten piti yksi sivutehtävä hoitaa, jolla on muuta vaikutuksia tuohon noin, niin kolmanteen osaan pelisarjassa. Sorry, I'm kind of busy right now. So, what can I do for you? What were you discussing with the Volus? Who, Doran? Oh, tämä on hirveen nenäkästä, Shepard. See, she worked for Doran before she left too. Sorry, I don't want to bore you with my problems. Get to the point. Well, okay.
My sister Jenna left here to go work at Cora's den. Problem is, she's working as an informant for CSEC. Ah, Shepard, you know, eavesdropping on the people there. If they find out what she's doing, they'll kill her. Being an informant is a dangerous job. That's what I've been telling her. I don't know. Sometimes I think she stays there just to spite me. Do you know who her contact at CSEC is? No. It's all very secret. Last time I asked an officer, he told me to stay out of it, for Jenna's safety. Maybe I could help her understand just how dangerous Cora's den is. Ja mun siellä juuri 50 tyyppiä. Just don't tell her I sent you. Well, I should get back to work before I get in trouble. Shepard tanssi. Mistä löytyy se hotspot, että tää tanssi? Emmekö saa tanssittua? This music is interesting. I wonder if I can find a copy to bring back to the flotilla. Everyone here seems so busy, so rushed. Hey, good to see another human in here. Okei, emme onnistuneet tanssimaan. Ei löytynyt hotspottia. Hyvin lyhyt lataustauko oli. Tässä on selkeästi parannettu näitä latausaikoja. Commander, I've been waiting for you to get back. I got a lot going on right now, but I can spare a moment. Daring fun. Just take a minute. With so many human colonies being attacked, I'm not sure that one Spectre is enough. What if you signed me on as another Spectre? You kinda, I don't think that's a good idea. But I'd make a great Spectre. I'd be right there with you, showing the Council what humanity is capable of. I want to be with you, fighting the good fight like you did on Elysium during the Skillian Blitz. Conrad, you're not Spectre material, even if I had that kind of pull. Oh, so just because I'm not some hotshot soldier, I can't possibly make it as a Spectre? Well, you're not the only one who can stand up for humanity. I'll show you. Ja näin hänestä tuli ongelma, joka jatkuu jokaisessa pelissä. Tässä ei ole ihan valaistuskunnossa. I need to talk to you about your work with CSEC. I don't know what you're talking about. Now, if you don't mind, I need to get back to my customers. Jotenkin ne suurimmassa osassa kohtauksista tää valaistus on onnistunut, mutta tää ei ihan ole. This isn't a game, Jenna. These people are dangerous. Now you sound like my sister. Why is everyone so concerned about me? I can take care of myself. I need to go. I'm not a stripper. I don't get paid to stand around and look pretty. She puts on a brave face. If you've got questions about Jenna, meet me at CSEC Academy. Are you talking to me? Push off. I never did nothing to you. Damn newcomers. Think they can run the place. That was odd. What was he trying to tell us? I guess we better go find out. Toisaalta siis on parannettu valaistusta, mutta ei kaikissa kohtauksissa. No joo.
tietokone hakkeroituva. Haluan hakkeroitua. Okei. Noin. Helena Blake. Toki sivutehtävän voisi periaatteessa tehdä. No offense, Commander, but what the hell were you thinking? What's your tone, Chellic? You could have blown Jenna's cover. We were just there to help her out. I gathered that. It might seem cold letting her take all the risk, but we're keeping a close eye on her. It's too dangerous. You need to find another way. It's not that simple, Shepard. This job isn't easy and it's usually unpleasant. I'll take help anywhere I can find it. But since you're so concerned with her safety, maybe there's a way we can help each other. Always thinking ahead, Detective? It's part of the job. Now are you gonna help me or not? Mä voisin periaatteessa niinku tässä näin... I'll help you, but I need some details. I'm trying to track down an illegal arms producer. I just need some of their product. Thanks to Jenna's intel, I've learned there's a seller here on the Citadel. Meet our man named Jax. Pick up the mods and bring them back here. That'll give me everything I need. Why are you so concerned about these mods? Niin mun piti Renegadea pelata. Ainakin eilen oli kaverit sitä mieltä, että Renegadea ehdottomasti. What do you suppose happens when we lose that edge? These give criminals an advantage we can't afford to let them keep. I'll persuade Jax to tell me where these mods are coming from. No. You tip Jax off and all my leads will disappear faster than you can say bad bust. Where can I find this Jax? Jax is down in the lower level of the markets. No niin, katsojat, pitäisikö mun sählätä tämä näin niin kuin operaatio ihan täysin? Mitä mieltä olette? Yritetäänkö ottaa toi kiinni vai hoidetaanko niin kuin etsivä haluaa? Sähläys kuulostaa ihan hyvältä jo. Yleensä kun Shepard sählää, niin siitä tulee jotain niinku... Tulee niinku... ammuskelu tai jotain muuta. Hold it! That's close enough, Army. You got my payment? Do you have the mods? Show her the goods. That looks right. Damn straight it is. These mods are the best on the market. Now hand over my credits. I'm taking you in, Jax. To Sting! Bastard set us up! The hell are you playing at? Sorry, Jax. This is the end for you. Stupid army bitch. Pahalla, mutta tää Krogani on kyllä vaarallisin. Ihan heittämällä. No, se ei mennyt hirveen hyvin. Sehän meni ihan täysin päin mäntyä. Jaha, asiakkaat on ihan vaan niinku munkisti täällä. Okei, nyt sä et enää tarvii Jennan palveluksia sillä lailla. Joo.
Jellik ei varmaan tykkää. Se saattaa olla jopa ihan raivona. What the hell happened down there, Commander? I didn't like him. Jax needed killing. Here's your shipment. Damn it. I've got to get on this right away before Jax's superiors get wind of his death. What about our deal? Jenna will be removed from harm's way. You've put me in a bit of a bind here, Commander. See yourself out when you're ready. No, kun pyytää Spectrelta apua, niin saattaa tapahtua niinku tämmöstä Renegade plus 9 pistettä. Katsotaas meidän tilanne. Tällä hetkellä aika hyvin mä oon kerännyt näitä näin. Renegade on niinku 78 ja 69 niinku pistettä Paragonia. Eli on tää enemmän Renegade-peli. Mä oon yrittänyt pelata sillä, että vähän niinku ehkä järkeviäkin valintoja tehdä. Jopa. Mut. Rahaa taitaa olla sen verran, että joo, ihan hyvin. Milli piti kerätä, niin sai 100 tonnia seuraavaan peliin, että niin teemme juuri sen. Show me what you got. I'll open the rare stocks for you, Commander. Enjoy. Semmoinen pikku vinkki, tossa oli kans tän pelin ääninäyttelijöiden, niin hetkinen. Täällä ei ollut nyt noita Spectren Gearia, ton mä voisin ottaa itseasiassa. Nyt kun mulla olisi rahaa, niin mä en niinku sitä pysty käyttämään sitä. Kun toi kauppainventaari on noin surkee. Joo. You must welcome civilization after so long a time in the Prothean ruins. No, cities and stations were always my mother's area of comfort. I actually enjoy the solitude of dig sites. Tässä pystyy skippaamaan nämä keskustelut ja onneksi hissit ovat nykyään nopeampia. Ei enää kestä törkeitä aikoja. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Logged. The commanding officer is aboard. XO Presley stands relieved. Katsotaan, mitä tavaraa tällä aluksemme kauppiaalla on. Looking for supplies? Let's see what you got. You bet, Commander. Joo. Tää olisi kyllä parempi. 260 tonnia. Mä voisin itse asiassa tehdä sillä, että kerätä millin. Sitten ruveta käyttämään vasta rahaa, koska silloin saa sen niin kuin miljoonan kreditin saavutukseen ja silloin saat niinku kakkospeliin 100 tonnia alkurahaa. Kakkosessa on nimittäin oikeesti vähän niinku tiukemmassa noin valuutta yksiköt niin sanotusti. Sitten. Niin joo, Emilille olisi voinut käydä kertomassa. En taida jaksaa ihan kaikkia tai moniakaan niin kuin sivutehtäviä tehdä. Tän on niin monta kertaa, niin tää on kyllä melkoinen räiskintätehtävä tää Bring Down the Sky, mutta sieltä sai ihan hyvää tavaraa. Sekin vaikutti kolmoseen sitten taas, että joo.
Tässähän ykkösestä ei ole sitä Pinnacle Station lisäosaa. Shepard, this is Admiral Kahoku. I found out who set that trap for my men. The ones killed by the Thresher Moor. Damn, I hope you get this message. It was a group called Cerberus. An Alliance Black Ops organization. Top secret, highest level security clearance. They vanished a few months ago. Dropped right off the grid. Nobody knew where they went or what they were up to. They've gone completely rogue, Shepard. They're conducting illegal genetic experiments, trying to create some kind of super soldier. I don't have any proof. Corporal Doomsit itse asiassa tavattiin jo tänään aikaisemmin. I'm uploading them with this message. They're completely out of control. Somebody needs to stop them. I've done my part. Now it's up to you. This is probably the last you'll hear from me. Cerberus is after me now. I need to disappear before they find me. Okei, ehkä me katsotaan, tämän voisi itse asiassa hoitaa se. Voyager Cluster ja Yangtze-system. Ihan vaan kakkospelin juonen takia ne. Eli Voyager Clusteri, lokaali, Artemis Tau. Tässä pelissä ei sentään näkynyt nää. Kaiken kaikkiaan mä oon kyllä tykännyt näistä grafiikoista, siis on selkeästi saatu uutta näkyä tähän näin niinku vanhaan peliin. Tosin ne on, mä en tiedä ihan tarkkaan sitä diiliä, että niinku tekikö ne diilin modaajien kanssa. Lisensoi jotain grafiikkaa. Vai ottiko ne mallia modeista ja teki itse uudet grafiikat. Okei, tehotytöt mukaan ja menoksi sitten. Jostain syystä tässä pelissä Legendary Editionissa nämä planeetat lagaa yllättävän paljon. Täytyy katsoa itse asiassa yksi nappi tässä ennen kuin jatketaan matkaa. Left shiftilan boosterit. Niin, jos alkaa vähän tökkimään, niin se ei johdu mistään muusta kuin tästä pelistä ehkä. Tässäkin on näitä ruohontupsuja aika paljon ja pohdin yhden striimaajan kanssa, että mistä tää ihan johtuisi, kun se tuntuu, että vähän jokaisella niinku tökkii. Lakaa tää näin planeetta, vaikka kyllähän sen pitäisi toimia hyvin. Niin saattaa olla, että näillä on vanha kirjasto käytössä tässä näin Mass Effect 1 remakeissä, jota niitä on vähän niinku pakko käyttää. Ja se niinku tarkoittaa sitä, että niinku sitten tulee niinku suorituskykyongelmia. Okei, olemme tässä. Tässä on niin jo. Ja niin joo, sitten se voisi se yhden paikan käydä katsomassa vielä. Tulee jatkuvasti mieleen, että siellä ja siellä pitäisi käydä. Mä oon pelannut vähän ehkä nopeasti tätä, sillä että jos joku uusi katsoo, niin saa niin kuin hyvää käsitystä siitä, juoni etenee, eikä niin kuin esimerkiksi tuhlata niin kuin aikaa liikaa niin kuin hahmon ulkonäön tekemisessä, että mä oon ottanut tän Stocky Shepardin. Mako on myös hieman helpommin ohjattavissa nyt. Se boosterien kanssa rupeaa leikkimään, eli niinku jonkinlainen maaginen
grippi löytyy noista renkaista. Ja mun pelityyli on hardaaminen, eli kaikki mikä niinku lähtee irti, niin otetaan irti. Otetaan vaikka tuolta. Joo, heti töksähti. Sulle tuli lakipiikki, kun käynnisti noi boosterit. Näistä tulee valoefektejä, joo. En kyllä tiedä siis osaa troubleshootata tätä nyt sen enempää, että olisiko se nyt niin kuin ihan valoissa tai shadereissa niin se ongelma. Toivois ehkä, että ne vähän patchais tätä kuitenkin, koska niin kuin pomppii vähän raskaasti toi. No, hauska taas seurata, kun on erilaisia tota noin niin kuin pelitapoja, mitä ihmiset pelaa Mass Effectia. Jotkut on niin kuin kompetitionisteja, että kaikki planeetat on tutkittava, joka nurkkaa käytävä läpi. Ja sitten jotkut on vaan, että no, jos nyt tää pääjuoni niin vaan. Niin. Mä oon vähän sillä, että kun sen on kai sen kaiken tehnyt niin kuin jo silloin aikoinaan, niin ei enää jaksa. Tää on 10 kertaa kuitenkin tääkin peli pelattu läpi, niin minkä takia niinku osa asioista muistuu niinku sillai unissaankin muistaa, että miten kannatti pelata. Joo. Ja sitten kun mennään sisään, niin se laki katoo ihan täysin. Eli tää toimii taas niinku äärimmäisen hyvin. Jaha, näilläkin on arachnideja. Mä en tiedä, onko tuolla dampingia, mutta toivois. Nää reaktiolla on aika tehokkaasti nää vastustajat ja näkyy. Joskus nää saattaa jumittaa noin vastustajat, jos ne ragdollaa tarpeeksi kovasti niin kuin tonne seinän sisään, mutta niin. Eli ouch. Mä menin vähän niinku niin sanotusti sepalus auki. Joo, niin nää joskus ragdollaa tosiaan seinänkin sisään, että niin. Tää ei ole ihan bugiton. Tähän mennessä on jonkin verran tullut pukeja vastaan, mutta ei missään määrin niinku siinä määrin, mitä niinku Mass Effect 1 oli oikeesti. Silloin ensimmäinen julkaisu. Jaha, Liara vähän heitteli tän näitä
Tampingi tohon noin. Tekijä tota biottiset kyvyt vois taas tosta läpi. Tässä pelin vaiheessa tulee ja tämä ei välttämättä ollut kaikista järkevin ratkaisu, mutta tuli kohti. Mikäs on katsojien muuten lemppariryhmäkokoonpano tässä pelissä? Onko sellaista? Vai otatteko joka tehtävään katsotte erikseen, että mikä tiimi lähtee mukaan? Tuo läkiminen ehkä tuossa Twitchin kuvassa nyt näytä niin pahalta, mutta se niinku freimien määrän tipahtaminen yhtäkkiä, niinku, kyllä se niinku tuntuu tässä pelatessa. Tätä ei ole myöskään yhtä helppo hajottaa tätä autoa kuin silloin joskus, mikä on sekin ihan positiivinen plussa. Okei, niin se on tuossa. Harjanteen takana sitten. Eikös? Ei kun väärään suuntaan lähe, väärään kohti. Toi on puhdistettu. Tämä muistuttaa vähän yhtä planeettaa Star Citizenissä, mutta niin se peli on sentään niin proseduraalisesti generoitu ne planeetat, että täällä on, nämä on ihan käsin menty tekemään nämä tähän aikaan. Vaihtelee paljon niin, että niin kuin vaihtelee tehtävästä toiseen. Mulla on sellainen niin kuin yleensä perustiimi ja sitten mulla on vähän niin kuin tehtävän mukaan otan jonkun spesialistin mukaan, jos mä tiedän, että tarvitaan jotain tiettyä taitoa. Tässä on kuitenkin vaan niin kuin muutama niin kuin eri vaihtoehto. Vaikeusaste, millä mä muuten pelaan, on tällä hetkellä niin hardcore, koska tää veteraanillakin tuntuu vähän turhan helpolta. Tietysti mä oon niinku insanity löytyis vielä tietysti kyllä. Se olisi varmaan pitänyt ensiksi. Voin nyt Phoenix 7. Olisiko se parempi mulle?
se on itse asiassa juurikin sama kuin mitä mulla. Ammutaan nyt ensiksi seriperiksen teknikot, niin... Ouch. Suojia, komissaario Palmu. Tuolla oli kai biottisia voimia, joten dampingia. Medical exoskeletoni jos sais, niin se olisi ihan jees. Aha. Voiko joku tehdä tolle jotain? Make sure that doesn't happen again. Niin, mitäs mun piti sanoa? Niin, tässä oli toi Mass Effectin ääninäyttelijän tapaaminen kans, niin... Torian Creeperi. Nää on tehnyt kaikenlaisten outojen otusten kanssa niinku kokeita tää Cerberus. I wonder what Cerberus horrors will find at the next base. Niinku, niillä oli Rackni ja sitten niillä oli creepereita täällä. Joo. Cerberuksella on yllättävän paljon tämmöstä salaista matskua niinku... Olentoja, joiden ei pitäisi olla olemassa. Josta tuleekin mieleen, että onko esimerkiksi Exogeni niin tämä suuryritys, mikä oli siellä Feroksessa, niin onko se oikeasti vaan niinku Cerberuksen frontti. Ääniefektitkin tuntuu vähän piifimmältä kuin aikaisemmin. Sä voisit ottaa vaikka siilet. Okei, dumpingia biotikolle.
make sure that doesn't happen again. Ouch. Ja niitä oli vielä kaksi jäljellä. No. Haastetta. Ne lähti kyllä. Jaa, se on snipu. Okei. Nyt meni paremmin. Mä sain jotain vähän parempaa aseistustakin. Hetkinen, kaksi punaista pistettä. Aa, näitä pitäköitä. We owe Kahoku that much. Oh, Goddess. It's Admiral Kahoku. Cerberus must have tracked him down. Mua kiinnostaa, että viitataanko tähän kakkosessa niin kuin sen enempää sitten loppujen lopuksi. Neferon ja Columbia System. Voyager Cluster ja Columbia. Voyager Cluster ja Columbia. Saatto olla, että se avautuu vasta juurikin niin kuin tämän jälkeen. Tai se piti ostaa se kartta jostain. Mitenköhän se oli taas? Ainakin kakkosessa sun piti ostaa niitä karttoja. Olikohan se ykkösessäkin, että... sama klasteri. Niin se vaan lisäs tän, joo. Uuden planeetan tonne, tai siis tähtijärjestö. Kyllä. Laskeutua. Elämä on liian lyhyt lukku.
nopeaksi. Teeni viitti käyttää aikaa tekstien lukemiseen. Katsotaas, onko asteroideja. Ilmeisesti ei ollut sitten. Suomalainen juhannussää. Renkaat. Onneksi on raketti takapuolassa, niin renkaat tosiaan niinku pääsee vaikka nyt pysty suoraan pitkin ylös, kun boostia vähän. Noin. Sitten seuraava. Toi on joku. Löytyy viimeinkin mäki, mistä ei pääse niinku suoraan ylös. Vähän kiertämään. No. Vaarallista ajamista. Tää ei näköjään ota vahinkoa, se olisi vanhassa pelissä niinku perisössä ottanut ainakin niinku vahinkoa jonkin verran tämmöstä ilmalennoista, mut joo, lakittaa jonkin verran. Taas kerran, että suomeksi sanottuna päivitystä odotellessa. Tää ei ole mitään, koska siis mä oon tottunut. Mä oon ensimmäisen kerran vetänyt Mass Effectin läpi, mulla oli joku ihan kamalan huono näytönohjain. Sen verran, että niinku laava esimerkiksi tuolla Laavajärvessä, niin se oli pelkkää mustaa, se ei näyttänyt tekstuureja. Oli niin pieni tekstuurimuisti ilmeisesti. Niin oli jo tosiaan parhaimmillaan 20 fps. Et se on ollut semmoista hurjaa slideshowta sitten tietyt taistelut. Niin semmosella tuli vedettyä läpi, ja mulla oli engineeri ja pistolilla vaan. Se oli niinku ensimmäinen. Se oli ensimmäinen Mass Effect-peli. Se oli kuollut salariaani. Kyllä näyttää salariaanilta toi Cerberuksen sotilas. Wee.
Nää pysyy paikallaan. Suojasta läpi. Joo. Katson uusinnan. Nää näyttäis ampua joskus noista suojasta läpi. Jaha, liera on korkealla paikalla. Tässä ei ollut tactical cloakia niinku oli kakkosessa. Infiltraattorilla. Jos et käyttäisi asetta, niin se olisi ihan kiva. Okei, ehkä olisi joku isopäisempi tyyppi olisi ollut tähän ryhmään ehkä parempi kuin Tali. Ja tässä nyt näillä ei ole robotteja hirveästi käytössä. Tali on tosi kätevä noita... Tali on ottanut vähän vaikka... Ketheä vastaan ja muuta tällaista näin. Ammuin houtiin. Säkään et käyttäis nyt sitä asetta. Tän ei hirveen usein tuu käytettyä noita granaatteja kyllä siis. Vaikka niitä periaatteessa kai löytyy melkein mistä vain. Teräsbetonia lähtee leijailemaan. Toi oli ihan siisti. Mikä ihmeen pelaajavaisto mulla on, että mä menen aina päinvastaiseen suuntaan kuin mitä nämä tehtävämerkit näyttää, mutta... Hirveä kasa aseistusta täällä on. Ei nyt välttämättä löydy... Okei, hirveä kasa tästäkin tuli. Liera on nyt käyttänyt tuota rynnäkkökivääriä, koska tässä ei tule osumissakkoa siitä, että sua ei ole koulutettu siihen. Niin sille vaan lyö tommosen niinku, missä on hyvä tarkkuus. Se on nyt vaan jäädyttänyt noita, noin Tali on mennyt haulikolla. Tälläkin on itse asiassa parempaa. Nyt alkaa olla näitä loppupelin pään niinku... aseita jaossa. Seiskatason. Tää on vähän ehkä... Mites tää nyt kiltisti ilmasis?
Vähän vielä vanhanaikainen tää inventaario. Okei, täällä on ihan laatupistoleita nyt. Jos jostain syystä liera vahingossa niin kun ottaa pistoolin käyttöönsä, niin nyt sillä on sitten vähän järeempää. Tuossa tulee tarkkuutta sille. Jotenkin tulee jatkuvasti tietyn tyyppisiä varusteita. Mulla on taas niinku... Tääkin on huomattavasti parempi. Eiköhän me pärjäämme sitten tällä näin. Näin hyvinemme. Ryöstetään medikeelit. Tästä jää vielä näkyjään. Tätä bugia ei ole korjattu. Siis tuohon monta bugia korjattu, mutta jotkut jossain bugeissa tehtävissä oli toi bugi, että niinku se ei vaan katoa se. Noi. Sitten voitais lähteä Feroksen suuntaan. Melko vahva luotto, että meillä on ihan hyvät varusteet tällä hetkellä. Ja sitten juonta on kiva työntää eteenpäin. Joo, heti alkoi vähän tökkimään, kun astuu ulos, että se niin kuin jo kone yrittää niin kuin liikaa ladata. Transmission coming in, Commander. I think you're gonna okay. Want to hear this one. Greetings, Commander Shepard. I represent a party interested in obtaining information on Cerberus activities. If you know something about Cerberus, you better tell me. I suspect I know less about Cerberus than you do. I am merely an agent for the Shadow Broker. You see, Admiral Kahoku contacted my employer looking for information on the location of any Cerberus facilities. We provided that information on the promise that he would turn over copies of all files gathered from the Cerberus systems to us. Did you have anything to do with Admiral Kahoku ending up dead? We had no reason to harm him. He was going to provide us with information about Cerberus. Information that is now in your possession. You must have some connection to Cerberus. How else could you tell Kahoku where to find them? Information is our business. Pitäisikö tulla myydä noi tiedot? Mitä mieltä olette? Unfortunately, that was all we were able to find out. That is why we are so interested in acquiring copies of the files from you. Your deal died with Kahoku. Why should I help you? The Alliance is just going to file this information away in some archive. No secret stays hidden. Mä en muista, että oliko tällä niinku merkitystä jatkun kannalta. Saattaa olla jotain pientä merkitystä. Might as well be you. Transmit the files to us and you will be well compensated. Ja tässä on se vitsi, että Cerberus periaatteessa voisi ostaa itse omat tietonsa varjokauppialta. Onko ideaa? Myydäänkö vai eikö myydä?
Mä lähtisin siitä, että ihan renegadeina vaan myisin. Koska siinä on se, että sitten ne voi päätyä jollekin muullekin. Ja Feroxissa itse asiassa joudutaan tekemään muutamia aika radikaaleja päätöksiä, johon niin kuin katsojilta voisi saada jonkin verran ehkä apua. Mulla on pari ajatusta, miten se voisi mennä, mutta niin puhutaan siitä lähempänä. Must be our Solarian infiltration. Check out those defense towers. Drop the Mako. We'll go in hot and take them out. I'll get you in underneath their radar, Commander. Got a clean drop, Commander. Stay out of range and continue evasive maneuvers until I bring those AA towers down. I know the drill. Meet you at the camp once those towers are online. Joke around. Olkaamme hetken aikaa fotogeenisiä. Okei, tää on toi noin toi sulkija. Mikähän toi F-stop muuten on? Niin toi noin toi etäisyys, mistä se lähtee blurraamaan. Joo. Tää voisi olla ihan hyvä. Sanoisin, että kontrastia voisi ehkä vähän parantaa. Saturaatiota myös. Nyt alkaa tota noin niinku... näyttää kohtuullisen hyvältä. Paikallisia eläimiä. Tuli se hyvän näköinen. Medikeeria lensi sieltä. Tulessa se tyyppi. Moi moi!
Polonium Roundsia ja 7-tasosia. Kielpaa mulle. Täällä oli ihan hyvä tasoiset Cryo Roundsit tossa. Polttoluoteja ei tullut vielä parempia. Tästä omnikieliin. Täällä tulee taas kaikkea kivaa. Lisää suojen DRA on ihan kanssa jees. Näille panssaria näille kavereille. Tää voisi ehkä olla hivenen parempi tolle talille.
toi pääsi hiippanamaan taakse. Tason medical interface. Nyt niitä alkaa tulee. Mikä noin nyt ampuu? Okei. Okay. Ehkä joku noista lilla on lentänyt seinää. Predator 8. Tää saattais mennä tolle. Upsit. Niin siis, tässä on tekki ja biotiikka, aika hyvät suojat ja DR ei ole niin hyvä, mutta DR voidaan parantaa tällä. Nyt on aika hyvä. Toi hakkeroitiin, niin. I'm reading that the grid is down, Commander. On approach to the Salarian base now. Out. Ready to move on your work, Shepard. No niin, ja sitten seuraavaksi. Baseissa tulee vähän vaikeita valintoja, mutta mulla on yksi ajatus, miten tätä voisi pelata. Kun porukka kerran haluaa, että vähän renegadeimpää toimintaa, niin no mikä ette? Mikä siellä räiski? Ja mutta tohon suuntaan. On tää nyt se, mitä ne räiski, tai joku armature, mikä on jäänyt tuhoamatta. Nähä. Täällä tuli silleen niinku, sanotaan, kohtuullisen tulinen. Terve.
Joo, biotiikkavoimat ilmeisesti vieläkin rikkoo tätä peliä, mikä on sillä lailla vähän hassu asia, mutta niin se vaan on. Tää menee niin usein niinku ragdolliksi. Krasse 8. Oho. Pitäneen pistää oma luuri tota noin tässä vaiheessa latauksia. Joo, niin tossa olisi tämmönen katsoja-äänestys. Ehkä niinku tohon noin leiriin, että miten siinä tarvii kannattaisi teidän mielestänne toimia. Tai en välttämättä kannattaisi. Tämä on aika hyvä. Tää on aika kova. Huomattavasti parempi heatsink kuin heatsinkki taas sitten. Joo. Eli tässä tehtävässä joutuu vähän tekemään päätöksiä, että kuka tota noin niin kuin elää ja kuolee. Ja mä oon nyt yleensä, kun mä oon pelannut, niin mä oon vähän varioinut sitä vaihtoehtoa. Eli Kadenin kanssa on tällä hetkellä romanssi. Joten mä ajattelin, että sen voisi tappaa. Jotta vähän saa lisää draamaa. Tän jälkeen, tai ennen tätä, niin itse asiassa välitön kysymys on se, että niin kun, miten Vrexin kanssa toimitaan. Ja niin kun, siihenkin mulla on ajatus. Commander, Normandy's touched down at the base, but it looks like we're grounded. The Salarian captain can explain when you get here. Salarianilaiset mä haluaisin pelastaa. Koska niinku... siitä on taas hyötyä tossa noin niinku kolmannessa pelissä. Ne on aika tapissa mulla. Niin, joo. Joo, ei Asleo ei ollut hirveän tota noin niin kuin suosittu
pelaajien kesken. Ja yleensä niin kun se pistetäänkin hengiltä sen takia. Niin, mä oon, joo, on ihan totta, mä oon sen ratkaisun tehnyt aika monta kertaa. Are you in charge here? What's the situation? I'm Captain Kirahi, 3rd Infiltration Regiment STG. You and your crew have just landed in the middle of a hot zone. Every AA gun within 10 miles has been alerted to your presence. Oh, that's just great. What now? We stay put until the Council sends the reinforcements we requested. We are the reinforcements. What? You're all they sent? I told the Council to send a fleet. We couldn't understand your transmission. They sent me to investigate. That is a repetition of our task. I lost half my men investigating this place. So what have you found? Zarin's base of operations. He set up a research facility here, but it's crawling with Geth and very well fortified. Is he here? Have you seen him? No, but his Geth are everywhere and we've intercepted some comms referring to Zarin. Joo, näin se on se vinkkuu kans niinku tota ME3:ssa. What's Zarin researching? Se on ensimmäinen. He's using the facility to ensimmäinen kysymys ei ole se, että miten niiden kanssa tekee. Nyt Rex ei oikein tykkää. The Geth are bad enough, but a Krogan army. He'd be almost unstoppable. Exactly my thoughts. We must ensure that this facility and its secrets are destroyed. Destroyed? I don't think so. Our people are dying. This cure can save them. If that cure leaves this planet, the Krogan will become unstoppable. We can't make the same mistake again. We are not a mistake. Tosin Ashleyn pystyy ampumaan kolmosessa. Is he going to be a problem? Se on se, mihin mä perustan tämän taktiikan. Toinen juttu se, että niin kun, mä en ole ihan innostunut Kaidanista siis taas kolmosessa. He'll be fine. I'll talk to him. I'd appreciate that, Commander. Mut nyt ensimmäinen ongelma. Can you give us some time? Go ahead, Captain. I'll come back soon. Rexille pitäisi puhua. Se on hieman vihainen. Rentola. Mielenkiintoinen nimi muuten Salarianilla. Yeah. I wouldn't be so worried if it wasn't for Rex. Looks like he's gonna blow a gasket. Just drop it. He'll be fine. He'll be fine. If you say so. But I'm gonna keep my eye on him, if it's all the same to you. Ampuu kaloja haulikolla. This isn't right, Shepard. Pystyy, siis Rexin pystyy säästämään. Nyt mulla on niinkun puhetaidot on tapissa, et se ei ole kysymys siitä, etteikö sitä pystyisi. This has to be done. Zarin is the enemy, not me. Koska siis täältä Rexillä on ihan oikeasti pointti. You want to destroy it. Help me out here, Shepard. Ja se, miten niin kuin sen saa puhuttua puolelleen, se on myös ihan niin kuin fiksu argumentti. Mutta mä mietin, että tämän voisi tappaa. Mun mielestä, koska siis se avaa tiettyihin mielenkiintoisiin ratkaisuihin kolmannessa pelissä taas vaihtoehda. Ja tää on semmoinen reitti, mitä niin kuin useimmat pelaajat ei ole mennyt, koska toi on Rex on kuitenkin hauska tyyppi. All you need to know is that I'm giving you an order to fall in line. That's it. All this time, and that's all I get from you. How can you not see what this means to the Krogan? This base can't be destroyed. I won't allow it. Eli tässä on nyt vaihtoehto, että sen pystyy niin kuin monella tavalla tämän tekemään. Joo. Mä ajattelin tällä pelillä nyt kokeilla sitä, että mitä käy, kun me poistetaan tää tyyppi kuviosta. Nimittäin sen pitäisi avata tiettyjä hyvin mielenkiintoisia optioita taas kolmosessa. Tuo on muuten aika vahva nainen, jos se pystyy Krogania lyömään. Commander, are you... Joo, mä pistän onneksi nää niinku YouTubeen jollain aikataululla. Nää nauhoitukset. No, I'm not. I can't believe he'd turn on us. What happened? I just couldn't reason with him. He wasn't gonna let us take out the base. Damn. I know he was angry. I just didn't think he'd lose his life over it. Better him than the commander. Yeah. Jos olisi mennyt
keskustelu liian pitkälle, niin Ashley olisi tullut ja ampunut sen. Eli niin kuin Ashleyllä on ihan niin kuin hyviäkin kohtia tässä pelissä. Niin, siis tämäkin on liian pointti tässä näin se, että niin kuin se Xenophage, mikähän se suomennus muuten on, Genofaagi ehkä, niin se on tota noin niin iso juttu tässä Mass Effectin maailmassa, että sitä ei välttämättä puheella pääse ympäri. Se olisi ollut niin kuin ihan selvitettävissä kyllä. Katsotaan mitä Garrus sanoo. Garrus on sillä että joo. You did the right thing with Rex. He could have jeopardized the whole mission. I'm sorry the Krogan couldn't be reasoned with. Shall I arrange for a council-sponsored service? Or should we dump his body in the swamps? Joo. Tämä oli niin kuin oikeasti niin kuin sillain, tässä on tosi hyvin kuvattu näitä kohtia, että sillain niin kuin, kun Separd toimii ikävällä tavalla, niin se on tosi ikävä sitten. Mut siis, niin. We couldn't have gotten this far without him. We owe him a decent burial. You have a strange code of honor, Commander Shepard. But I will see the arrangements are made, assuming we survive the assault on Saren's base. Tämä on muuten mielenkiintoinen juttu just lehdestä, että Suomi on ainoa maa, tai länsimaista ainakin ainoa, mikä pyrkii saamaan kuolleet sotilaat niin kuin kotimultiin. Että sen takia niin kuin itärajan takaa haetaan sotaveteraaneja kuolleita, niin se sellaista muualla ei tehdä. Tämä on niin kuin meikäläinen tapa. Of sorts. We can convert our ship's drive system into a 20 kiloton ordnance. Crude, but effective. Nice. Drop that nuke from orbit, and Saren can kiss his Turian ass goodbye. Unfortunately, the facility is too well fortified for that. We'll need to place the bomb at a precise location. Where do we take the nuke, and how do we get there? The bomb must be taken to the far side of the facility. Nyt voisi tarvita miettimään tämän jälkeen kysymyksen jälkeen, että kumpi näistä näin niin kuin Ashley vai niin kuin Kaidan halutaan, että elää. Genos offspring Phagos. Full eater of offspring. Eli oikein hyvä oikein hyvä käännös tuolle noin, mutta mä mietin vain mikä se on suomeksi. Good. I prefer a straight fight anyway. It won't be that simple. We just don't have the numbers to meet them head on. I'm going to divide my men into three teams and hit the front of the facility. While we've got their attention, you can sneak your shadow team in the back. It's a good idea, but your people are going to get slaughtered. We're tougher than we look, Commander. But it's true. I don't expect many of us will make it out alive. And that makes what I'm going to ask even more difficult. I need one of your men to accompany me, to help coordinate the teams. We'll need someone who knows Alliance communication protocols. I volunteer, Commander. Not so fast, LT. Commander Shepard will need you to arm the nuke. I'll go with the Salarians. With all due respect, Gunnery Chief, it's not your place. Tää rupeaa tappelemaan, kuka pääsee. Why is it whenever someone says, with all due respect, they really mean kiss my ass? Who would be better suited to the mission? Either of these two will do, Commander. Both seem willing to sacrifice their lives if necessary. Though if we are lucky, such sacrifices won't be required. Ja, tääkin on niinku ihan... Alenko, you're with the captain. Tän ehkä mielenkiintoisemmin menee noin kun Kaidan lähtee ottaa mukaan. I will have the ordnance loaded onto the Normandy and brief your crew on its detonation sequencing. Do you have any questions before we go, Commander? Let's do this. Excellent. Then if you'll excuse me, I need to prepare my men. Well, this is it. Don't do anything foolish while I'm gone-ish. And that goes for you too, Commander. We'll be fine, LT. Yeah, I just... Good luck. Is there something you wanted to say, Kaidan? It's just weird going under someone else's command. I've got so used to working with you. All of you. Don't worry so much. I'll see you later. Tässä vaiheessa mun Shepardilla on siis Kaidanin kanssa suhde. Haluaisin. It's been an honor serving with you, Commander. It doesn't matter if we're not in the same unit. We are still a team. Watch each other's backs, keep your eyes open, and fight like I know you can. We'll all come out of this in one piece. You bet, Commander.